Nyt tehdään villatupsukoriste, jonka voi laittaa roikkumaan vaikka verhojen reunaan kesät, talvet. Tämä on ensimmäinen osa mun värikäs pohotyyppistä työhuonekoristelua ja näitä pitää vaan tehdä, että elämä on parempaa. No niin, mutta tässä on tupsukone. Jos ei sulla ole tupsukonetta, niin tee old school pahvikiekoilla noi tupsut. Mutta näitä kannattaa kysyä myös kavereilta lainaksi. Ja se kannattaa vetää noin täyteen, että se napsahtaa. Ja sitten molemmat puolet, kun on täynnä lankaa, niin sen jälkeen ne katkaistaan terävillä saksilla. Ja nyt se pitää sitten tuolta sisältä solmia. Ja tämäkin tietysti mahdollisimman tiukkaan. Ja näin tätä ei voi jättää, vaan sitten lopussa alkaa se hienosäätö. Eli sen jälkeen sitten saksilla trimmataan toi pallo mahdollisimman pöyheeksi. Ja sitten ei muuta kuin neula käteen ja vuorotellen noita tupsuja ja sitten isoja helmiä ja siinä vaiheessa sulla alkaa olla koriste koossa. Moikka!